Moikkelis koikkelis, tilannepäivitystä edelleen. Edelleen ollaan Toholammilla ja samoissa maisemissa ja huudeilla. No, toki oli tarkoituskin, että sunnuntaina lähdetään jatkamaan matkaa sinne pohjoiseen. Huomenna matka jatkuu. Ja onhan se nyt selvä, kun täällä ollaan kotiseudulla, niin pitää käydä siellä sun täällä. Joo. Paita on vaihtunut. Lakki pysyy. Minkään takia. Siinä ne kaikki roikkuu. Ne on pesty. Jospa sitä siitän sitten lopun matkaa selviää. Ei tarvitse kalsareita niin kausti ihmetellä. Näin. Mutta joo. Täällä ollaan edelleen Toholammilla ja niin, huomenna matka jatkuu sunnuntaina. Sunnuntaina matka jatkuu sinne jonnekin. Komiasti aurinko paistaa. En päivällä vihtinyt kuvata mitään kuin kauhea tuuli. Aivan suunnaton tuuli oli täällä. Myrsky suorastaan. Mutta joo. Katsotaan mikä se huomisen ohjelma on. Huomenna laita videota jostakin. Mikähän niin puskaparkki onkaan. Joo. Taas saunottiin tuossa. Kohta syödään. Syödään joo. Sitten vois katsoa jotain filmiä taas. Tuli ostettua semmonen 19-tuuman televisio tuonne suuren vaunuun. Semmonen elokuvastudio. No ei. Se on ihan hyvän kokoinen. Tommosen pikkusen boksiin. Sitä näkyy hyvin ja kuuluu hyvin. Tuossa oli tuuli, ei ota tuohon saatana mikrofoniin. Joo. Toivottavasti ilma pysyy hyvinä. Parta kasvaa ja rehottaa. Harmaata on. Iän tuumia etuja. Liekkäetuja. Mutta kuitenkin. Kohta syödään. Siellä. Muikkelis tekee mulle ruokaa. Joo. Ehkä se oli siinä. Tosti huomenna tulee jotain semmoista videoa, että siinä olisi jonkunlaista kontenttia. Uskoisin näin. Uskokaa tekin. Nyt moikkelis koikkelis.